Tänään mä pääsen kattoon Tommin Dodge Viperia. Ja se on ollut nuoruudessa mulla aina pelikoneissa semmonen ikoninen juttu, kun pelannut pleikkarilla jotain autopeliä. Niin nyt mä pääsen näkemään ja ehkä ajaa semmoista livenä. Niin tää on hieno. Tommi Vuorinen on ammatiltaan korjaamoyrittäjä ja autot ovat aina näytelleet isoa roolia Tommin elämässä. Viperinsa Tommi hankki vuonna 2017, mutta Amerikan autoja hänellä on ollut 16-vuotiaasta saakka. Huttunen suorastaan puhkuu intoa päästä miehen juttusille. Viperistä tekee superauton sen äänimaailma ja hevosvoimat. Terve. Terve. Late morjesta. Vuorisen Tommi. Ai että. Mä oon aika otettu ja kiitollinen, että mä pääsen katsomaan tätä sun menopeliä meinaa. Näitä Suomessa on, mä nähnyt muutaman, mutta en mä oon ikinä päässyt koskeen tämmöisen. Tämähän on niinku V10-koneella ja ai. Ja punainen. No toi jo. Kyllä koelauta on vähän 90-luvulta. Mutta, kyllä, kyllä. Mutta siinähän on tarvittava kaikki jutut. Tehdäänkö näitä muuten vielä? Ei. Et se on niinku lopetettu. Mites saako tästä niinku, tuleeko tähän tarkapalat vai lähteekö, miten tää pelaa? Tähän tulee kokonaan irtokatto. Eli nämä otetaan pois ja tulee näihin sitten lukitaan täältäkin. Jääkö tää kaari kumminkin? Kaari jää. Joo, ja lasi tulee tänne erikseen ja sitten nää sivuikkunan kanssa. Joo. Siis eli se... Tönätään täältä takaa lasisen paikalle. Siis tänne vaan... Joo, se tulee näin neppareihinkin. Näin. Niin, joo. Että se edes jollain onkin. Mä oon aina luullut, että se nousee jotenkin täältä näissä. Tuleeko tässä edes ikkunaa? Sekin on samalla lailla, että se pudotetaan sitten siihen, kun... Ai tänne näin. Niin, siinä on semmoiset raudat siinä levyn, taikka pleksi, se ei ole lasia, se on pleksi, niin siinä on raudat ja ne raudat putoo tuonne koloihinsa. No sitähän nyt äkkiä hukkaakin yhden ikkunan, kun innostuksissaan touhua. Että... Jaa, miettikää, tässä ei ole ikkunoita tavallaan. Että ikkunat tiputetaan, takaikkuna painetaan tonne ja että ei välttämättä ole niinku Suomen syysoloihin paras vaihtoehto. Ei ole. Se on suojapussi tulee näistä, että jos jättää parkkiin, niin tuonne suojapussit on päällä. Okei. Niin siis tänne vai jokin? Ei, kun sinä alas. Ai niin, tuokin on sinne, neppari. Jos sataa vettä, niin estääkö se veden kumppi? No, ehkä vähän se. Ehkä vähän. Mutta linnun kakkaimme sitten penkille esimerkiksi. Ja koska sä tämän hankit? Tämä on nyt 5 vuotta ollut. Mikä, Tommi, sut sai innostuun, että miksi juuri Viper? Tämä on sen äänimaailmansa ja ulkonäkönsä perusteella oli semmoinen haaveauto. Mua on kautta 285 etunakikki. En tiedä yhtään autoa, missä olisi edessä noin leveä. 335 takanakit. 4017 löytyy, mutta mistä sä löydät 335? Kyllä on hakemista. Niin mä ajattelin, että kun mä joskus itse halusin mahdollisimman leveät 17-set, niin kyllä se 325 löytyy, mutta 335 ei. Tämä on kyllä mahtavan pitkä tämä nokka. Näkeekö tuolta niin kuin hyvin? Kyllä sinne pääsee sinne eteen jää sinusta tyhjää paikkaa. Onko nämä niin kuin jokut sitten ilman poisto? Ne on koristeet, vai? Koristeet vaan. Ai että, juu. Onko se, avaa nyt pelti. Mä Lauri tahtoo nähdä. Niin tässä on tälläin päin. No on se. Se on niinku ihan jumalattoman pitkän näköinen verrattuna V8. Siinä on 2 kaasuvaijeriakin. Tuolla on tuplakaasulla. Eikös? Kyllä. Joo. Miten ne synkronoidaan? Tämmöisenä vanhana kaasari-ihmisenä alkoi heti kiinnostaa. Ei ole tarvinnut koskea. Onko tämä niinku rungollinen vehi? On, joo. Eli saako tästä tämän kopan veksi? Joo. Jaa. Kaikkea sitä oppii kuin vanhaksi elää. Tämähän pystyy tulpakkin vielä vaihtamaan sillain ilman 3 olutta. Joo, mutta kyllä sen päivän saa varata. Ootko vaihtanut? En ole vaihtanut kyllä. Mistä sä tämän tuot, Jenkeet? Ei, tämä on Suomesta ostettu. Tämä on 2 ollut Suomessa ennen mua. Ai. Ei näitä montaa ole. Tiedätkö yhtään monta on Suomessa? Olisiko joku 10?
pistä nyt käyntiin. Mä haluan mennä tuonne taakse, niin mä saan heti niinku kokea sen äänen. Tunkee pään pakoputke. Mähän oli oikein fiksu automies, kun ne on kyljessä ne pakoputket ja mä seison tuo takana tyhmänä, mutta näitä sattuu, kun aika harvon tulee pideltyä näitä vaippereita meikäläisenkin. Aika hyvät lötkötykset. Onks tuo sitten joku äänenvaimen, niin joo, tuo helma? Joo. Tää on ihan niinku umpikotelo toi. Joo, kyllä. Luulis, että lämpiää aika paljon. Kyllähän tässä on vähän varoitustarraa, että... Hauskasti tulee turvavyö täällä. Onpa jännä. En oo nähnyt ennen ovessa turvavyö. Mietit, kun ajat oikein rajusti ulos ja lennät tän oven kanssa. Mä luulin, että tässä on niinku osa peltiä. Että tai jotain alumiinia, mutta kaikki on kuitu osa. Kaikki on kuitu. Ja sit siellä on vaan niinku erillinen runko. Onks tää niinku... No ei tää on ihan omansa runko. Tai siis semmonen, että ei miksään muussa mallissa ole hyödynnetty. Ei oo muussa. Niin. Mutta tiedätkö mitä? Mennään nyt testaa. Mennään. Saanko mä oikein? Kyllä, voit ajaa. Vainan, ei, aina. Mites tää ovi auke? Mistä? Millainen on superauto? Käy tsekkaan Discovery Plusasta. Latelan Lauri ja superautot.